aika pian, että joo. Eiköhän podcasta kokous käyntiin. Meillähän tätä juttua kyllä riittää sitten keskusteltavaa ja seurusteltavaa, että sehän meiltä käy ihan hyvin. Mutta jos me pidämme tämän kokouksen tässä välissä ja sitten jatketaan seurustelu tuolla kahvion puolella ja missä kukin sitten. Meillä on tulossa hyvä ilta, se on nyt aivan varma juttu. Mä tiedän sen siitä, koska Herra on hyvä. Ja jos me olemme kokoontuneet ja kun me olemme kokoontuneet Jeesuksen nimessä, niin kokous on silloin hyvä, koska Herra on hyvä. Hän vaan on kaiken ja kaiken aikaa yksin ja ainoastaan hyvä. Hän on hyvä silloinkin, kun hän nuhtelee. Hän on hyvä silloinkin, kun kaikissa tilanteissa, mitä hän sanoo, hän on vain hyvä. Hyvää hän tarkoittaa omillensa. Hän joko niitä puhdistaa tai sitten niitä täyttää tai opettaa, neuvoo, kouluttaa, niin se on aina hyvää meille. Herrahan haluaa, että hänen oma kansansa olisi täynnä hänen kirkkauttaan, hänen pyhyyttänsä ja vanhurskauttansa. Sehän on hänen tahtonsa. Me ymmärrämme sen, että Herralle se ei ole niin helppoa. Se olisi Herralle helppoa, jos me oltaisiin aina valmiit ottamaan vastaan sen, mitä hän tahtoo meille antaa. Se on tällainen sopimus, on Herra tehnyt omiensa kanssa, että on vastaanottaja ja on lähettäjä. Ja lähettäjällähän on kaikki asiat jo valmiina. Hän on opettanut, neuvonut, hänellä on kaikki ohjelmat jo kirjoitettu kirjoihin ja kansiin. Ja tämä on lähettäjän tahto. Ei taivaassa enää mietitä, mitä hän haluaa seurakunnallensa, vaan nyt seurakunnan pitää oppia ymmärtämään se hyvä, mitä hän tahtoo meille nyt antaa. Ja oppia omaksumaan ne lupaukset, siunaukset, voima ja voitelu. Meidän pitää nämä oppia omaksumaan ja sen jälkeen meidän pitää avata vielä kanavat. Ei riitä, että meillä on tietoa, vaikka pää olisi täynnä tätä Raamatun tietoa, mutta ellei se mene käytäntö. Se on aivan sama kaikissa elämän asioissa, jos ei me pistä hommaa käytäntöön, niin nehän jää pelkiksi teorioiksi. Ja tämä maailma on täynnä teoreetikkoja. Niitä on kyllästymiseen asti teoreetikkoja, toinen toistansa parempia. Mutta sitten rupeaa jo harvenemaan, kun ruvetaan sanomaan, että pistetäänpä nämä nyt käytäntöön. Niin kyllä väki vähenee ja harvenee ihan kovasti. Otetaan me tänä vuonna itseämme niskasta kiinni, eikä sysätä sitä vastuuta Herralle, mikä meille kuuluu. Tämä on minun sanomani tälle vuodelle. Otetaan se vastuu meille itselle, mikä meille kuuluu. Ei sysätä Herralle sitä takaisin. Ei sanota Herralle, että missä sinä olet. Kuuletko sinä minua? Me ei sano tällaisia asioita. Se ei kuulu meidän elämään. Meidän elämään kuuluu sanoa, että kiitos Herra, sinä olet täällä. Halleluja. Olet sinä minun kanssani. Sä olet lupautunut olemaan seurakunnan kanssa ja minä olen osa sitä seurakuntaa, eikö vaan? Eihän tämän parempaa voi olla. Herra ei missään sano kirjassa, mä tulin käymään vain, niin kuin yhdessä laulu, käymään vain, tänne tullaan eikä olemaan. Herra ei tullut käymään kylässä. Hän ei tullut ottamaan pientä aikaa meidän elämässämme, vaan hän tuli tekemään talon asunnon meidän sydämiin, seurakunnan, kiitos Herralle. Kohta me siunaamme pojat teidät, ottakaa muutama minuutti, niin sitten mä kutsun teidät kaikki tänne, joukko, ihan kohta. Joo, Jere sitten voi vaikka, no siinähän nämä pojat onkin jo valmiina. Eli meidän pitää nyt tarttua kiinni itsestämme siinä asiassa. Meidän pitää niin kuin taipua tässä asiassa totuuteen. Ei me voi syysätä niin kuin saatanan päällä asioita, mitkä meidän pitää suorittaa. Meidän pitää valvoa, meidän pitää pitää kiinni asioista. Meidän pitää sanoa saatanalle selväpiirteisesti, tässä on raja. Tässä on raja. Ja jos minä päästän sen rajan sisäpuolelle, se on minun ongelma. Minähän sen ongelman annoin.
Minulla on oikeus ja valta päästää se sisään ja sitoa se myös. Sen tähden minä tahdon teitä kaikkia nyt oikein muistuttamaan ja että teidän mukaudutte tänä vuonna. Ei vaan nämä, jotka täällä seurakunnassa tänään ovat, vaan ne kaikki, jotka kamerojen takana seuraavat tulevaisuudessa näitä kokouksia. Että nyt kun sinä asetut tälle vuodelle, asetut Herran eteen sillä sydämellä, että Herra, minä otan vastuun itse omasta uskon elämästä, enkä sysää sinulle sitä, mikä minulle kuuluu. Koska Herra, sä olet jo kaiken tehnyt valmiiksi. Siis, Herra, olen tässä, teen sopimuksen, että minä täytyn hengellä tänä vuonna, minä olen valmiina täyttymään hengellä, olen valmiina kasvamaan, vahvistumaan uskossa, toteuttamaan Jumalan sanaa. Minä haluan tämän toteutuksen tehdä. Kaikki, Herra, mä tiedän, on valmiina taivaasta asetettu minua varten. Kiitos, taivaallinen Isä. Tämä ilta on Jumalan kunnian ilta. Tämä on valtava ilta. Tämä on hetki, jonka Jumala on säätänyt ylhäältä. Hän on itse pyhyydessään meidän läsnä tässä huoneessa. Hän liikkuu täällä. Hän liikkuu omiensa keskuudessa ja hän haluaa, hän totisesti tahtoo auttaa, pitää huolen, hoitaa, korjata, parantaa, vahvistaa, vaikuttaa uskon varmuutta, selkeyttää meidän tukkoisia ajatuksia, antaa uutta virtaa meille ja heittää meidät virtaaviin vesiin ja sanokaa uikaa tässä. Sillä minä olen tämän virran takana. Tämä virta on se virta, joka vie kohti taivasta. Tämän virran äärellä kasvit menevät syvälle juurtuen sinne. Saavat sieltä vettä kasvaakseen. Herra, me tahdomme elävän veden virtojen virtaavan meidän sydämissä. Rakas Jeesus, Herra, minun sydämeni sykkii kokonaan nyt sinulle. Ja minä uskon ja toivon ja odotan, että kaikki rakkaat, jotka nyt tässä tilaisuudessa ovat, jotka tulevat seuraamaan tätäkin kokousta, että nämä jokainen täyttyy hengellä, pyhällä hengellä, halleluja. Herra, sinä olet vuorottanut henkesi kaiken lihan ylle. Ja sinä huudat taivaasta, minä olen jo sytyttänyt taivaassa tulen, ottakaa se vastaan. Halleluja, ottakaa vastaan tuli ja syttykää siitä. Öljyä on tullut, öljyä vaan kaadetaan ja kaadetaan. Tiedättekö mitä? Öljy tarkoittaa, että se pitää palaa. Eikö niihin lampuihin pitänyt syttyä öljyllä tuli? Sitten on kunnossa ja sitten sitä öljyä pitää olla vielä varastossakin. Että se lopu heti muutaman kiitoksen jälkeen. Ja tehtävän jälkeen, että sitä on varastot täynnä palvelemaan Herra. Kiitos Jeesus, Herra. Herra, kiitos, että tänä vuodatta tätä öljyä taivaasta. Siunaa, Herra, seurakuntasi pyhällä öljylläsi, Jeesus. Anna, Herra, jokaisen, joka on mukana tässä tilaisuudessa, omistaa ja kokea tämä lahja taivaasta. Tämä lahja vannuskaus, joka tulee vain pyhästä vannuskauden paikasta, Jumalan valtaistuimelta. Sieltä Herra kuuluttaa, sanoo, ottakaa pyhä henki. Halleluja. Täyttykää hengellä. Minä vuodatan voimani teidän yllenne. Ottakaa pyhä henki. Herra saapui omiensa keskellä ja sanoi, puhalsi heidän päällensä. Ja sanoi, ottakaa pyhä henki. Me olemme ottaneet pyhän hengen, kun me tulimme uskoon. Mutta meillä on Jumalalta lupaus saada lisää ja vieläkin lisää. Sillä se aarre on loppumaton. Se virta ei lopu. Ja huomatkaa, se on sellainen virta, joka on luovaa elämää, luovaa voimaa, voitelua. Se on luovaksi ihmeitä. Se on luomistekoa. Herrahan on luoja. Siinä voitelussa luodaan uutta. Siunataan lapset kaikki, siunataan vanhukset, rukoillaan niiden puolesta. Kiitos Jeesus. Noustaanpa ylös nyt ja tuodaan Herralle.
totisesti. Kunnia! Rakas Jeesus, Herra, me tuomme kaiken kunnian sinulle. Olet, Herra, kunnian arvoinen, ylistetty, ylimmäinen pappi läpi taivasten valtakunnan käynyt. Herra, sinussa on kaikki aarteet kätkettynä. Herra, me tahdomme avata tätä aarretta tänäkin iltana. Kiitos Herralle, että Hannu veli saa tänään sanassa avata tätä aarretta. Jorma Kaario saa avata tätä aarretta tänään. Minäkin, Herra, saan avata tätä aarrekammiota. Sinun sydämesi kolkutteleva, sinun kolkuttaa sinun sydämelläsi, Herra. Herra Jeesus, kiitos Herra, mitä sinä teet tänä iltana, Herra. Kiitos, ja samanit vodeklan verda vertsandeko perot. Herra sanoo, antakaa itsenne minulle, ka pressavatidele förrada paksene fontrekadaka. Älä pitää itselläsi se, mikä kuuluu minulle, sanoo Herra. De kravestallaro deksamatide fandaprodela faaret, että sinä tee uudestaan liittoa lihasi kanssa. Fredikla presanda vol pare teke sera. Uskokaa se ristille, uskokaa se ristille. Katsokaa, se on kuoleman paikka. Fekrasonella fande prestolla varadeekat. Sen tähden, koska se kuolema ristillä aiheuttaa taas elämää. Katsokaa, mitä tapahtui ristin kuoleman jälkeen. Paradeke vetsederodaalat. Tuli ylös nousemus. Minä tahdon, että teidänkin elämässä, ferdäkima sentaforadaaket, tämä ylösnousemuksen valtava voima, se kohoaa teidän sydämissänne ja koskettaa minun alttarini taivaissa, sanoo Herra, halleluja, tulkaa minun tyköni te kaikki. Halleluja, Herra sanoo, minä puhdistan, minä vapautan, minä parannan, minulla on hyvä tahto teitä kohtaan. Kiitos olkoon Jumalalle, aamen. Kiitos Jeesus. Halleluja, kiitos Herralle. Tässä ennen kuin me siunataan nuo lapset, niin haluan, täällä on rukous. Pyytää seurakunnan rukousta. Tämä on niin koskettava, että luen tämän teille. Pyydän seurakunnan rukousta. Tahtoisin vapauteen katkeruudesta Jumalaa kohtaan. Tahtoisin ensi rakkauden ja synnit anteeksi. Jeesus, auta minua. Auta minun ihmissuhteet järjestykseen, että korjaat ne, mitä tahdot. Poista minusta väärät uskomukset. Mun mielestä tässä on aika paljon kerrottu. Ja nöyrä rukouspyyntö seurakunnalta. Herra, sinä näet ja kuulet tämän rakkaan ihmisen, joka tällä tavalla huutaa Herraa avuksi. Ja Jeesus, mä julistan tämän rukouksen päälle Jumalan lupaukset. Kun Herra sanoo, että tulkaa minun tyköni te kaikki, jolloin raskas mieli, ahdistuneet, sairaat, kivuliaat, särkyneet sydämet ja ne kynttilät, jotka lepattavat enää pienimuotoisesti. Herra sanoo, että minä hoidan, minä korjaan, minä parannan. Sinä näet tämän Herra, joka on kärsinyt katkeruudesta, Jeesus. Tämä Herra pyyntö, niin mä tiedän Isä, että se koskettaa sinun sydäntä ja sinä haluat korjata tämän ihmisen sydämen tilan. Halleluja. Jeesus, siunatkoon häntä armossa, rakkaudessa ja laupeudessa. Aamen. Joo. Mä haluan nyt ne lapset tänne kaikki siunata. Jere, sulla on tehtävä. Haikko ne toisetkin pojat ja pasintaan. Metsä juoksepa hakemaan. Ihan, katsokaa. Tässä on tulevaisuutta tässä. Tässä näette lähetystyöntekijöitä ja pastoreita, laula- ja musiikin tekijöitä, tiedemiehiä. Voi olla vaikka presidentti tässä joulussa. Me ei kukaan tiedä. Ja presidentin rouvakin saattaa tässä. Joo, ihanaa. Nämä lapsukaiset tänne. Nämä pojat, mä tykkään näistä kaikista pojista, ja jälleen mä sain kokia, kun ne tulivat sisälle, niin tulivat kaikki mua halaamaan yhtä aikaa. Se on se merkki, että ollaan samaa Herrassa. Nyt oikein siunataan nämä lapset. Rakas Herra Jeesus Kristus, Herra, sinun tykäsi tuotiin lapset ja sinä siunasit heille.
ja sanot, että taivasten valtakunta on oleva lasten kaltainen, joka siis ottaa minun sanani vastaan niin kuin lapsi, niin voi sanoa, että hän on juuri se oikea mielinen, Jumalan vastaanottavainen lapsi, josta kasvaa Jumalan aikuisia. Halleluja! Jeesus, sinä näet tämän Jeren ja Helmikäisen ja Miikan ja sitten tämän Oton. Meni oikein kaikki. Rakas Jeesus, Herra, me tahdomme seurakuntana siunata nämä lapset ja julistaa heidän elämäänsä Herran tien kulkemista ja vapautusta saatanan hyökkäyksistä, voimista ja valloista, sairauden kirouksista ja sellaisista asioista, mitkä eivät kuulu heidän elämäänsä. Me rukoillaan, Herra, sinun varjeleva käsi on koko heidän elämänsä ajan, tässä ajassa heidän kanssansa. Ja Jeesus, Herra, niin luovutamme oikein Herran opetukseen ja kasvatukseen. Nämä ovat viisaita poikia, viisaita lapsukaisia. Niin kiitos Herralle näistä viisaista lapsista, jotka tuovat paljon iloa koteihin ja seurakuntaan. Kiitos Jeesus, ja siellä on vielä yksi. Halleluja. Kiitos Jeesus. Sieltä vielä yksi lähetystyöntekijä. Halleluja. Kiitos Herralle. Aamen. Halleluja. Joo. Hyvä juttu. Olkaa siunatut. Ja me olemme iloisia, että me saamme olla teidän kanssa täällä. Ja teillä on varmaan hyvä ilta tänään. Ei ole. Jatkakaa. Sinua siunata tahdon, jos olet väsynyt työstä tai levottomasta yöstä. Sinua siunata tahdon, sinua siunata tahdon, jos näytä Herra voimasi. Näytä Herra voimasi kuin aikoinaan. Ilmestykön pyhä henki voimassaan. Seurakunta sisätunen sytytä. Uskon henki lähetä. Voima, että voittolaulu meillä aina sois. Olemme hän morsian karitsan, valtavan voitajan. Voima, voima, Herra meille tuo. Tulta, pala meidän suo. Seuratkoon,
ihmeet, merkit meitä seuratkoon, kunniaksi Jumala. Amen. Melkein putosin stakelta. Melkein putosin stakelta. Kohtin askeleita, en tajunnut. Voi että. Mun Jeesus elää. Halleluja. Mun Jeesus elää, siksi elää tahdon. Mun Jeesus elää, on turvassa. Mä tiedän sen. Sen sain elämän rakastaa. Pois taivastaan maan päälle Jeesus saapui ja toi rakkautensa puolestamme. Elää, siksi elää tahdon. Mun Jeesus elää, on turvassa, turvassa. Mä tiedän sen, hän mua johtaa. Tarkoituksen sain elämään rakastaa. Voi pian saan perillä olla. Vapahtajan on valtavaa, kun mä hänet kohtaan ja sanon kiitos kaikesta, mitä tehnyt on. Mun Jeesus elää, siksi elää tahdon. Mun Jeesus elää, on turvassa. Mä tiedän sen, hän mua johtaa. Tarkoituksen sain elämään rakastaa. On valtavaa, kun olla saan. Lapsi Jumala hänen armostaan. Sesta täyttää
täyttää sydämeen, sydämeen. Hiehu laulu, uusi laulu, laulu Jeesuksesta täyttää sydämeen. Kyllä, tämä on vanha hyvä laulu, mikä synnyttää valtavan ilon täällä, koska tässä on kysymyksessä nimenomaan, että meidän tulee päästä iloon ja riemuun. Kiitos. Ja tervetuloa ne, jotka ovat aikaisemmin. Siellä on Pertit ja kumppani, pitkä rivi. Kiitos Herra, tervetuloa. No niin. Iloiset ja onnelliset. Tervetuloa, Jumalan rakkaat lapset. Täällä on tällainen sanan kohta kuin Luukkaan evankeliumissa 6 ja 23. Täällä hän sanoo, iloitkaa sinä päivänä. Riemuun ratketkaa. Milloin oot ratkenut viimeksi riemuun? Vau! Wow. Pitää oikein ratketa riemuun, koska meidän palkkamme on suuri taivaassa. Ei ole suurempaa palkkaa, minkä on, tai mikä taivaallinen palkka. Meidän pitää päästä iloon ja riemuun siitä, mitä meitä odottaa. Sillä näin tekivät heidän isänsä profeetoille. Kiitos Jumalalle. Herra tahtoo, että me pääsemme tähän riemun tilaan, ilon tilaan. Jumala on valmiiksi, tein niin kuin mä aloitin tämän kokouksen. Hän on kaiken tehnyt niin valmiiksi. Hän ei jättänyt mitään tekemättä, hän ei jättänyt mitään kesken. Hän teki seurakunnalle niin valmiin työn, että sen tehtäväksi jäi vielä enää vain iloita ja riemuita ja totella. Ja näissä kaikissa meidän elämämme on onnellista. Hän sanoi, että evankeliumi on jo itsessään ilosanoma. Amen. Siitä kun me julistamme ilosanomaa, me tulemme itse riemulliseen tilaan, iloiseen tilaan, kun me näemme, että ihmiset tekevät parannusta, uudesti syntyvät ja löytävät elämänsä. Niin kerta kaikkiaan, jos ei tästä nyt tule iloiseksi, niin mistä? Kun kerran on Herran saanut kohdata, niin minä kysyn vaan, mistä muualta vielä voitaisiin hakea sitä riemua. Me olemme käyneet sen riemun ja ilon hakemiston. Kaikilla on se hakemisto, vanha hakemisto. Ja olet käynyt ne paikat jo lävitse varmasti, niin moni on täällä käynyt ja kolunut, niin kuin minäkin. Aikani etsi ja enkä löytänyt sitä, mitä minä oikein hain sieltä. Mutta kun Herra kohtasi, niin siinä se tuli sitten. Sen takia minä saan kokea tätä iloa ja riemua, koska hän on niin valtavan mahtava. Hän on yllätysten Jumala. Hän on lohdutuksen Jumala. Hän ei potki ja hän ei lyö ja muistele sitä pahaa, mitä olemme tehneet. Hän nostaa ja hän korottaa. Hän opettaa, hän neuvoo, hän kohottaa meidän mielialojamme. Hän opettaa meitä poistumaan katkeruudesta, antamaan anteeksi, pyytämään anteeksi. Hän oppii meitä seurakuntana toistemme kanssa, kuinka paljon hänessä on. Meidän pitää vaan oppia hänen kanssa kulkemaan. Nyt otetaan uudestansa tämä riemulaulu. On valtavaa, kun ollaan lapsi Jumala. Sanan paikka, joka on varattu myös tälle illalle, että mä en voi olla sitä sanomatta, mitkä se on. Tämä on Jesajan kirjasta luvusta 12. Sinä päivänä sinä sanot, minä kiitän sinua, Herra. Tämä liittyy jälleen tähän kaikki tähän, että aloitetaan tämä vuosi kiitoksella, ylistyksellä. Ja otetaan se asema
ja julistetaan Jumalan sitä suurta mahtavuutta, tuodaan kunniaa ja koska niin kun me alamme kiittämään ja ylistämään, niin Herra alkaa vuodattamaan sitä voimaa ja voitelua seurakunnan ylle. Ja sinun yksilöelämään hän alkaa sitä vahvistamaan sinun kotonasi, sinun työssäsi, missä ikinä sinä liikut. Ja kun jos sinä ajelet autolla, niin tee niin kuin Pertti sanoi, että se on paras rukouspaikka auto. Siellä saa pistää menemään ja panna pellit auki ja tsiu, ja sitten kato, menee 100 kilometriä humahtaa. Se on lyhyt matka, kun rukoilee 100 kilometriä. Ei se ole pitkä matka. Kiitos Herralle. Joo, eli kun sä pääset siihen virtaan, niin mä sanon, että voi ihan mitä vaan tapahtua. Ei tarvi eriksensä kerjällä yhtään mitään. Se on kanavat auki. Sinä päivänä, eli tänä päivänä, siis täällä sanotaan Jesaja sano, sinä päivänä. Tarkoittaa nyt tätä päivää, mitä sinä olet. Siis tänä päivänä minä kiitän sinua, Herra, jos mä käännän sen toisin päin. Sillä sinä olit minun ensiksi niin kuin vihastunut. Eli me elämme, eli me ensin vihan alla, olimme vihan lapsia, olimme tämän maailman juoksupoikia ja tyttöjä, mutta sitten tuli jotakin meidän elämäämme. Pysähdys, totaalinen pysähdys tuli. Ja sitten Herran viha asettui. Hän vähän tönäsi vaan meitä ja sanoi, että kuule, minä olen Herra sinun Jumalasi. Käänny minun puoleeni, jota pelastus vastaan. Tämä tönäys riitti meille. Kiitos Jumalalle. Silloin Herran viha asettui samalla hetkellä. Joo, Herran viha asettui samalla hetkellä ja hän alkoi meitä lohduttamaan. Mehän oltiin lohdutuksen kipeitä. Me olimme niin metsässä meidän elämämme, että me tarvimme lohdutusta. Niin kuin se yksi mies sanoo mulle, kun se tuli uskoon yhdessä kokouksessa, että rukoilen mun puolesta, että Herra siunaa mua jatkuvalla syötöllä. Sille ei riittänyt yksi siunaus, vaan sanoi, että jatkuva syöttö nyt pitää olla siunauksissa, kun oli niin paljon mennyt. Kaikki talot ja tavarat oli mennyt. Ei jäänyt mitään jäljelle. Kiitos Herralle, että Herra jäi. Katso, Jumala on minun pelastukseni. Minä olen turvassa, enkä minä pelkää. Sillä Herra on minun, mikä? Väkevyyteni. Ja hän on minun ylistysvirteni. Ja hän tuli minulle pelastukseksi. Sitten hän jatkaa, te saatte ilolla ammentaa vettä pelastuksen lähteistä. Tämä on niin täynnä positiivista, taivaallista energiaa kuin olla voi. Tämä on sitä Herraa itseä, mitä hän haluaa meille jakaa. Tänä päivänä, täällä sanotaan, sinä päivänä te sanotte. Nyt me lausumme tänään, että tänä päivänä me sanomme, oletko sanonut? Kiitän Herraa ja julistan hänen nimeänsä. Täällä sanotaan, kiittäkää Herraa, julistakaa hänen nimeänsä. Mutta meidän pitää jo sanoa, koska tässä puhutaan nyt meidän ajasta. Kiitän Herraa ja julistan hänen nimeänsä ja teen hänen tekonsa, suuret tekonsa tiettäväksi kansain keskuudessa. Ja tunnustan, että hänen nimensä on korkea. Mä käännän nyt tämä kaikki tähän päivään. Veisaan ylistystä Herralle, kiitos, niin kuin tänään teimme. Ja tämä oli pieni pätkä, jos lähdemme kunnolla voitelussa ylistämään, siinä tunti kaksi menee heittämällä, mutta kyllä me tälläkin alkuun päästä. Sillä jaloja töitä hän on tehnyt. Tulkoon ne tunnetuksi kaikessa maassa. Siis meidän tulee kertoa Jeesuksen todellisuudesta, ihmeestä ja tunnusteusta, ihmeitä ja pelastussanoma suurin ihme, mutta kaikki muut ihmeet sinne vielä, sinne koriin vielä, sitten heitetään ne ihmisten päälle, kuule syö siitä, ota siitä niin paljon kuin jaksat. Sitten vielä sanotaan, että huutakaa. Mä oon toisenlainen pastori tässä kuin monet, että Jumala ei ole kuuro. Minä sanon, että siellä ei sanota näin, että onko hän kuuro vai eikö hän ole, mutta siellä sanotaan kuitenkin, että huutakaa ja riemuitkaa. Herra sanoo meille, että meidän pitää huutaa ylistystä. Herrakin Jeesus huusi ja rukoili suurella äänellä. Sen takia meillä on nämä palkeet, keuhkon palkeet. Ja tiedätkö, aina kun sä Herralle näistä palkeista anna tulla, niin kuule sieltä möniät lähtee, kuule sieltä virukset pakenee ja taurit lähtee. Kiitos Herralle.
Kiitos Jeesus. Siionin asukkaat, sillä suuri on Herra teidän keskellänne, Israelin pyhä. Aamen, se on meidän keskellämme. Voi että, eikö ole mahtava sanoma Herralta? Näillä mennään eteenpäin. Kiitos Herralle. Nyt Riina ja sitten Jorma. Aamen. Kyllä. Mie luen tästä vaan oikeastansa kännykältä tällaisen, minkä mä rukousillassakin keskiviikkona luin tämän. Mie, kato, mulla on ruvennut tarttumaan tää ja tämä murre täältä. Valitettavasti, niin. Valitettavasti, joo, rupee niinku. Mutta ei se pohjalaisuus mihinkään lähäre. Niin. Vaikka minä lähärin Pohjanmaalta, niin Pohjanmaa ei koskaan lähäre minusta. Joo. Mä olin just ajatellut, kun vaihtui vuosi ja tuli, sit mä mietin sitä numeraalisesti, että siinä on niinku 20-20. Ja mä sitä just mietin, että mitähän se voisi niinku raamatullisesti ja sillä tavalla niinku meille merkitä ja tarkoittaa. Ja vähän sitä tutkinkin, mutta ei oikein sitten ollut aikaa siinä kotona, kun kaikenlaista muuta oli siinä, niin sitten voi harmi, jotenkin se jäi niinku kutkuttamaan ja jotain mä löysin, mutta sitten en kuitenkaan riittävästi. Ja no sitten seuraavana päivänä yksi ystävä laittoi WhatsApp-viestiä ja hän laittoi englanniksi tällaisen tekstin pätkän, mikä oli kopioitu jostakin toisesta, mä en tiedä kuka sen alun perin oli kirjoittanut, vuodesta 2020, että mitä se niin kuin voisi meille puhua Jumalan sanan mukaan, ja mä sitten sen suomensin vaan tähän. Ja tässä sanotaan suunnilleen näin, että Raamatun numero 20 symboloi erilaisia jaksoja tai syklejä, eli aikakausia, jotka ovat tulleet täyteen tai täydellisiksi. Ollaan tultu ja sen jakson päätökseen. Se liittyy täydelliseen odotus- tai työ- tai kärsimysjaksoon, jota verrataan koettelemukseen ja joka palkitaan lopuksi. Esimerkiksi Jaakob odotti 20 vuotta saadakseen vaimonsa ja omaisuutensa ja vapautensa Laabanilta. Salomon rakensi taloa itselleen ja Jumalalle, siis rakensi temppeliä ja asumusta itselleen yhteensä 20 vuotta, kunnes hän sai paikan asua. Kaananin kuningas Jaabin sorti Israelin kansaa 20 vuoden ajan, kunnes Deborah ja Barak onnistuivat vapauttamaan kansan vaikeuksista. Numero 20 liittyy koettelemukseen, odotusjaksoon, ja jos ja kun se viedään menestyksekkäästi päätökseen tai tulee päätökseen, palkinto on ylenpalttinen ja täynnä Jumalan rakkautta. Olkoon vuosi 2020 menestyksen, onnellisuuden ja valtavien palkintojen ja voittojen vuosi. Aamen. Aamen.